Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuo Ukrainan tilanne, niin siitä nyt sitten on myöskin aika montakin kertaa, niin jatkuvastihan häntä kuunnellaan, niin Pekka Toveri kommentoinut. Ja onhan se tietysti tilanne tosi hankala. Pekka Toveri on yrittänyt olla kovin toiveikas ja esittänyt, niin kuin tiedämme, että Venäjä ei oikein pysty mihinkään ja kyllä ne venäläiset takataan mennen tullen ja, ja länsimaiset hyvät panssarivaunut tulee ja miten on käynyt niitä panssarivaunuja on nyt ilmeisesti tuhottu mennen tullen. Ee, tuota, Ukrainan taktiikka ei ole ilmeisesti ollut oikein onnistunut. Siihen on varmaan länsi myöskin osittain syyllinen, koska painostivat Ukrainaa tähän vastahyökkäykseen antamatta kuitenkaan mitään riittävästi pitkän kantaman aseita, jolla sitä olisi pitänyt valmistella. Ja ylipäänsä, niin kuin Pekka Toveri jossain vaiheessa sanoi, liian vähän, liian myöhään. Eli toisaan sanoen venäläiset pystyivät linnottautumaan hyvin. Eli silloin kun Pekka Toverikin oletti, että näitä joukkoja, joita siinä ylimääräisessä tuota, liikekannallepanolla kutsutaan, että ne heitetään sinne etulinjaan ja tuota, tykiruuaksi. Mutta pääsääntöisesti venäläiset ei näin tehnytkään, vaan heillä oli selkeä suunnitelma, että ensimmäisessä vaiheessa nämä joukot ja kaikki maustjoukot laitettiin linnotustöihin. Ja niin ne saivat kaikessa rauhassa linnottaa, koska huomio oli vain siellä eturintamalla ja kuinka Ukraina sitten pärjää siellä eturintamalla. Ja niin Venäjä onnistui linnoittamaan sillä tavalla perusteellisesti, että se kerta kaikkiaan Ukrainalla ei tuntunut olemaan mitään mahdollisuuksia merkittävästi edetä. Siellä oli miinotteetkin niin tehokkaasti joka puolella, sitten oli tykistö, joka ampui siinä vielä päälle ja kaikki mahdolliset systeemit oli hyvin harkki, tar tarkkaan harkittu. Ja nyt sitten kun Ukraina... Kiireellä lähti tuo vastahyökkäykseen, se joutui heittämään sinne myöskin näitä tavallaan lännessä koulutettuja valiojoukkojaan, jotka, joita ei ollut koulutettu kuitenkaan tällaista tilannetta varten, että niitä miinoja on niin valtavasti, ja että sillä Venäjällä on niin voimakas kyky estää sitä hyökkäystä, ja lisäksi eh, ukrainalaiset eivät ole tottuneet tämmöiseen lännessä olevaan tuota, sotilasdoktriiniin ja tapaan taistella. Vaan he olisivat osanneet ja osaa paremmin taistella sillä tavalla, kun venäläisetkin joukot ja ylipäänsä siis pidä yksikköinä iskeä ja toimia. Että se koordinaatio ei pelannut, mutta miten se olisi voinutkaan pelata, koska siihen vaaditaan paljon enemmän aikaa ja harjoitusta. Pitää muistaa, että nämä kaikki... Ukrainan pääasiassa korkeimmat upseerit on siellä Venäjällä koulutettu. Ja, ja, näin. Ja se, mikä on ollut yllättävää, että, tai onko se nyt että Venäjä on pystynyt taktiikkaansa muuttamaan. Eli toisin sanoen, heti jos Putin on ollut tyytymätön johonkin kenraalihan on vaihtanut toisen kenraalin. Ja näin ollen on saatu erilaisia toimintamalleja. Taas tähän Ukraina ei ole varautunut, koska ne on oppinut yhden, että venäläiset tekee näin, ja sitten jos ne poikkeaa siitä, niin se tuleekin yllättäen, niin kuin nyt. Ukraina koko ajan raportoivat sieltä etulinjasta, että venäläiset käyttäytyy ihan erilailla lailla kuin aikaisemmin. Ja tilanne on se, että nyt on paljastunut, mitä Pekka toverkin tuossa tuo esille ja moni muu, että nämä eivät ole linnottautuneet kunnolla, niin ei ole kunnon linnoituksia ollenkaan Ukrainalla, Eli he eivät varautuneet siihen luonnolliseen asiaan, että jossain vaiheessa Venäjä sitten lähtee oma hyökkäyksensä. Ja näin ollen ne Ukrainan joukot on siellä todella ahtaalla. Ja miestappiot ovat jo niin valtaisat, että kysymys on siitä, että mistä saadaan enää lisää joukkoja. Ja Venäjä, se on tosiaan muuttanut usean kertaan taktiikkaansa päinvastoin, kun tässä nyt niin kuin nämä asiantuntijat sanoi, että ne samalla tekniikalla vaan juuputtaa. Mutta kun se on johtajavaltainen systeemi, niin kuin kaikki sen myöntää, niin jos johtaja vaihtuu, niin voi taktiikkakin vaihtua. Pitää muistaa se. Ja kun se on johtajavaltainen, niin siinä on se etu, että se johtaja jos se onnistuu hyvin suunnittelemaan, niin se organisaatio toteuttaa sitä suunnitelmaa. Siitä voi tulla kovia tappioita, niin kuin venäläisillä on, mutta he kuitenkin etenevät. Venäjällä on ollut selvästi ongelmia ilmavoimien kanssa ja ilmeisesti todella Ukraina on aika monta konetta nyt sitten pudottanut. Näistä huippukoneista, oliko niitä 154, niin niistä nyt olisi 25. Tätä SUE-34, kun se nyt oli se konetyyppi, jotka, jota pidetään siis Venäjän kehittyneimpänä hävittäjänä. Ja näin. Mutta ilmeisesti nämä tuota, tulokset on tullut näillä Patriot-ohjuksilla niin, että kun nämä koneet on ampunut näitä liitopommeja, joka on tietysti aika tehokas tapa, se on periaatteessa turvallinen tapa, ei tarvitse olla siellä ihan Ukrainan alueelle mennä, mutta Ukraina on tehnyt niin, että se on ihan fiksusti siirtänyt sodan käynnin kannalta fiksusti näitä Patriot-ohjuksia nopeasti sinne etulinjan. Kauhea riskiä siinä on, että ne tuhotaan, mutta on tehneet sen ja iskeneet sitten näihin koneisiin. No, sitten Venäjällä tietysti on omia juttuja, että osa heidän ilmatornastaan olisi tuhonnut näitä koneita tai jotain muuta. Mutta kyllä kaikki viittaa siihen ja meillä on joka tapauksessa materiaalia, joista ihan ykselitteisesti voidaan todistaa, että niitä koneita on pudonnut ja niihin on osunut ohjuksia. Tuota, mutta joka tapauksessa 254stä ei vielä ole mikään hirvittävä määrä. Se on Ukrainan kannalta hieno saavutus, mutta sodan kannalta se ei vielä mitenkään ratkaise yhtään mitään. Ja kysymys on siitä, että Venäjällä oliko se 3,5 miljoonaa ihmistä on nyt sota teollisuuden parissa. Ajatelkaa, mikä määrä ammatti ihmisiä työskentelee sota teollisuuden parissa ja pyrkii tuottamaan ää, sitten ammuksia ja aseita ja kaikkea mahdollista. Sitten on puhuttu siitä, että Ukra tuota Venäjällä on niin kuin huonompaa kalustoa ollut koko ajan. Siis pitää nyt muistaa se, että mihin niillä pyritään. Siis kannattaako, jos Ukraina pystyy tehokkaampiakin tankkeja tuhoamaan, niin sama se on laittaa sinne vähemmän tehokkaita tai siis vähemmän suojattuja tankkeja niin kauan kuin ne pystyy ampumaan. Ja ajatus on, että uhrataan se miehistö sieltä, niin kyllä ne ammukset, tykinammukset, vaikka ne tulee vanhemmasta kalustosta, niin. Kyllä, niin ihan samaa jälkeä tekee. Jos on 122-millinen ammus tai 155-millinen ammus, ihan riippumatta siitä, kuinka vanhaa kalustoa se on, niin kyllä, kyllä se, jos se kohteeseen osuu, niin ihan samanlaista suurin piirtein jälkeä tekee. Toki siis uudemmalla kalustolla voidaan ampua pitemmän kantaman juttuja ja kaikkea sellaista, mutta siis ei pidä niin kuin aliarvioida sitä, että jos on, käytetään vanha kalusto, sehän on taloudellisesti järkevää. Jos ei kerran mieti sitä, että tuleeko miestappioita, jos niitä kuitenkin tulee. Niin jos sitä vanhaa kalustoa on sieltä toisenkin maailmansodan jälkeen, niin miksei sitä kannata käyttää. Se on jo valmista kalustoa, ei sitä tätä kuin huoltaa. Ja tosiaan, jos se on vielä vähän siellä kauempana, niin ettei sitä voi niin vaan tuhota. Mutta joka tapauksessa tämä Venäjän taktiikka ja muu on niinku kokonaisuutena aika pelottava. Siis se vaikuttaa siltä, että he ovat nyt pääsemässä mahdollisesti jopa niskan päälle. Ja nyt sitten nämä selitykset, että on hyvä nyt kun Pekka Toverikin ottaa voimakkaasti kantaa. Eli toisin sanoen USA tähän ei tietysti, Joe Bidenin hallinto on sellainen, jota ei voi arvostella. He ovat arvostelun ylä- ja ulkopuolella. Ja niitä pitää vain kehua, vaikka siis todellisuudessa siellä on 2000 pitkän kantaman ohjusta, jotka Biden olisi voinut missä tahansa vaiheessa antaa Ukrainalle, ja Ukraina osaa niitä käyttää. niin voitte kuvitella, minkälainen sodan tilanne nyt olisi jos niitä pitkän kantaman ohjuksia, mutta selvästikään niitä ei haluta käyttää, jonka toverikin jossain vaiheessa myönsi sanoa, että Yhdysvallat ei tee näin. Joka tapauksessa ne ei riskeeraa Amerikan omaa puolustusta, koska ne on varastoitu, niitä ei ole, näitä ohjuksia ei ole tarkoitus nykyaikaisessa amerikkalaisessa sodassa enää käyttää. Mutta sitten on unohtunut, mistä Pekka Toverikaan ei puhu, että Amerikan kalustomiehet, koko systeemi, niin ei se ole niin kovin suuri. Siis, siis jos te laitatte vaikka Venäjän ja Yhdysvaltain armeijat niin kuin lukumääräisesti vastakkain, niin yllättävän tuota, vain tietyissä asioissa, helikoptereissa ja jossakin Yhdysvalloilla on selkeä etu ja jonkun verran enemmän koneita, vaan koneitakin vaan noin 3000 enemmän. Niin ja pelkä Venäjän kanssa, toki voi sanoa, että on parempaa kalustoa ja kaikkea sellaista, se on varmaan totta, mutta mistä ne uudet saadaan? Kun Bidenin hallinto ei ole lähtenyt siihen, että se olisi tilannut isoja määriä hävittäjiä aseita, systeemin on, se vaatisi melkoiset satsaukset ja semmoista ei ole tehty. Ja siitä ei kukaan puhu yhtään mitään, että niin ei ole tehty. Mutta joka tapauksessa Yhdysvaltain... Tilanne alkaa olla tosi huolestuttava, koska sen tosiaan kapasiteetti käydä silloin 600 tukikohtaa ympäri maailmaa, niin jo niiden ylläpitäminen on ensinnäkin kallista, riskialtista, ja koska niissä sitten ei voi olla kauheasti joukkokeskitystä, että ne on koko ajan ympäri maailman vähän niin kuin uhan alla terroristien tai, tai, Amerikan vastustajien hyökkäysten eh, mahdollisia kohteita, joita nyt on nähty Syyriassa joka puolella. Ja kyllä ne amerikkalaiset sotalaivatkin saa näitä huuteilta huttia, mutta toistaiseksi ne on sen verran torjuntakykyisiä, että ne torjuu. Mutta jossakin on, ne ammuksten ja kaiken raja, jos tässä nyt ruvetaan käymään kuukausi tolkulla sotaa niin kysymys on siitä, että mitkä on tosiaan ne voimavarat. Jos vaikka pannaan tuossa, katsoin tuota tilastoa, että vaikka Pohjois-Korea, niin ei se Pohjois-Koreakaan, toki kaluston laatu on paljon huonompaa, mutta määrällisesti niin sitä on yllättävän isot tuota, määrät eri asenlajilla. Näitä niin hävittäjiä kuin panssarivaunuja, kuin kaikkea muutakin siis ottaa huomioon, kuinka köyhä maa Pohjois-Korea on. Ja sitten jos vedetään Pohjois-Korea ja Etelä-Korea vastakkain, niin alkaa aika pelottavaltakin näyttää se suhde. Jos ei panna siis koko Yhdysvaltain armeijaa, vaan se Etelä-Korean armeija ja sitten siellä, mitä siellä on, Yhdysvaltain armeija. Kiinasta nyt puhumattakaan. Kiina jo on monella alalla ohittaa Yhdysvallat ja resursseissa moninkertainen. Kiinalla on valmius näissä tehtaissa ruveta tuota ase tuota, valmistukseen ammusten ja vaikka mihin, siis he ovat jo valmistaneet sen. Ja Kiinalla on organisaatio, eli nämä erilaiset kauppaöljy, mitkä kuljetusalukset siellä kulkeekaan, niin niiden henkilöstönä on kiinalaiset sotilaat, erikoisjoukkojen sotilaita matkustaa niiden mukana mukaan sillä, että terroristia vastaan, mutta myöskin tiedustelutehtävissä. Ja kyllähän siis pitää muistaa, että 2049 Kiinan nykyinen presidentti Xi ilmoitti omalle kansalleen, että Kiina on sitten ottanut maailmassa vallan. Ja meillä on Alexander Stupi haastattelussa sanoi, voitte sen itse lukea, ja mä tein sitä ohjelmankin, ja se haastattelu on nähtävissä kanssa, se alkuperäinen, niin hän silloin edus, presidenttivaalien aikana, niin hän, oli sit, siis hän kannatti sitä, että Kiina, tai katso sen ilman muuta selväksi, että Kiina tulee saamaan taloudellisen maailmanvallan. Mutta jos saa taloudellisen maailmanvallan, niin eikö saa muunkin maailmanvallan? Eli tähän tämä nyt tämä tavallaan globalismi on helposti johtamassa. Ja nyt sitten Pekka Toveri, aivan Yhdysvaltoja hän ei siis voinut sillä lailla ö, kritisoida. Sitä en muista kritisoi, kun yleensä se on semmoinen vakio, että täytyy aina Trumpia varoittaa ja pelotella Trumpilla ja haukkua Trumpia, vaikka hän on nyt edes presidentti, mutta, ö, mutta se kaikki, mitä Yhdysvalloissa tai maailmassa tapahtuu väärää, niin sehän täytyy olla jotenkin Trumpin syy, niin ainakin mediasta saa käsityksen. Mutta sitten Pekka Toveri puhui siitä, että nämä Euroopan maat, esimerkiksi Ranska, vaan yksi kymmenes osa siis siitä, mitä Suomikaan antaa bruttokansantuotteistaan Ukrainan tukemiseen. Se on yksi pienimpiä Ukrainan tukijoita. Vaikka Macron siellä kovin puheita, että suurin piirtein, että NATO-joukkoja sinne Ukrainaan ja kaikkia sellaista. Siis Pekka Toveri selvästi sanoi, että hän on turhautunut ja hän niin kuin alkaa, musta tuntuu, että Pekka Toverille tulee pettynyt, petetyksi, tuota semmoisen petetyn ihmisen tunne, koska hän uskoi ja luotti siihen, niin kuin kaikki varmasti upseerit, ainakin korkeimmat, että NATO hoitaa hommat. Ei siis semmoinen ei tullut mieleenkään, että on ajateltu, että sitä varten Suomi menee NATOon, että NATO on vahvempi kuin Venäjä ja... Ja jos NATO-maat antavat tukea, niin kyllähän se Ukraina sen ensisäikähdyksellä, jolloin tuota Pekka-toverikin oli sitä mieltä, että Ukraina häviää ja Venäjä miehittää sen Kiovan ja kaikki sellainen. Mutta kun siitä sitten säikähdyksestä selvittiin, niin kyllähän hänkin ajatteli, että koska siihen on tuudittanut. on ajateltu, että NATO on voimakas ja sen aseistus on parempi kuin venäläisten ja unohdettu kokonaan se, että bruttokansantuotteesta, aivan niin kuin tämä edellinen presidentti sanoi, se on aivan liian pienet määrät NATO satsannut omiin aseistukseen ja omiin voimavaroihinsa. On tuudittauduttu yksinkertaisesti sille, että tämä ydinase suoja on olemassa. Mutta sehän on kauhea asia koska jos sen varassa ollaan, ja varsinkin kun Yhdysvaltain nykyinen presidentti on sanonut useissa otteissa ihan julkisesti, että hän ei tule ydinaseen käyttölupaa antamaan, niin sehän tekee sen, että yhä rohkeampia on Kiina, Venäjä, Pohjois-Korea, kaikki mahdolliset taot Iran. Eli kysymys on uskottavuudesta. Jos ei sitä ole, niin silloin ne, jotka haluaa tehdä Yhdysvalloilla hallaa ja, ja Natolle ja länsimaille, niin he etenevät. Ja nyt kaikessa rauhassa Venäjä on edennyt siellä Afrikassa, sillä on paljon tukijoita ja joka puolella. Ja tämä BRICS etenee, eli suurin osa kohta maailman ihmisistä taitaa jo on siellä BRICSissä. Ja tässä läntisessä maailmassa alkaa olla yhä pienempi osa. Ja jossain vaiheessa se tilanne tulee hankalaksi. Ja se tulee sillä lailla, että Yhdysvaltain nämä rikkaat, niin he suuntaavat sitten, kun he ovat globaaleilla markkinoilla, niin he haluavat jossain vaiheessa, että annetaan tästä läntisestä järjestelmästä periksi ja tehdään laajempaa yhteistyötä Kiinan kanssa niin, että Kiina lopulta sitten pystyy taloudellisen vallan maailmassa ottamaan nämä Amerikan rikkaat, Applet, Microsoftit, tuota, Amazonit ja muut, niin heitä kiinnostaa, että heille tulee rahaa ja että Kiina sallii heidän tehdä kauppaa. He, he, heille se on tärkeintä. Ja tässä ollaan nyt siihen, siinä tilanteessa, että tämä entinen Yhdysvaltain presidentti <coughs> teki silloin ja aikoo nytkin pysäyttää sitä Kiinan etenemistä. Tavallaan <coughs> pelastaa Yhdysvaltain kansallisvaltion olemassaolon ja läntisen liittoutuman olemassaolon. nyt tämä jotenkin ihan sotketaan, että ikään kuin entisellä presidentillä olisi halu tuhota NATO, jos se tuhoaa Naton, niin siinä on mitään järkeä, koska silloinhan käy justiinsa niin, että Amerikka ei olekaan enää suuri tai menestyvä, vaan, vaan se on epäonnistunut. Ei, se, semmoista hänen ohjelmansa ei kuulu. Hän haluaa, että Yhdysvallat onnistuu, mutta sodat vältetään ja keskitytään kaupan tekoon. Mutta niin, että valti, itsenäiset valtiot säytyy itsenäisenä. Hänen, ideansa on myöskin, että, että Amerikan tiedustelut ja muut ei saa junailla sitä, että hallituksia kaadetaan, vaan ne pitää tehdä jokaisen maan kansa itse. Muutenhan, niin kuin hän sanoi, että mitä eroa sitten on jollakin idän dynastiolla, jotka järjestelee vallankaappauksia ja tämmöisiä, jos länsi tekee ihan samaa koska se lännen arvot pitää olla juuri sellaista, että ei vasten kansan tahtoa tehdä. Ja on sananvapautta ja muuta, joka on nyt ollut hyvinkin haasteellista. Mutta joka tapauksessa Pekka Toverilta on, että hän on syvästi huolissaan, miten Ukraina selviää. Ja hän patistaa sitä, että lännen olisi nyt ehdottomasti satsattava siihen Ukrainan sotilaalliseen tukemiseen. Mutta kysymys on perin juurin hankala, koska jos Ukrainan voimavarat, sotilaalliset voimavarat, yksinkertaisen sotilaiden lukumäärä alkaa mennä niin pieneen, niin vaikka sitten kauheasti saisi aseitakin, niin, niin sittenkin se toiminta tulee hankalaksi, jos Venäjä saa koko ajan täydennystä. Joka tapauksessa, niin ainakin tuossa haastattelussa, oli se tilta missä on monen joka paikkaa varmaan yleillekin antanut, niin oli, tuli semmoista niin kuin vähän pes, pessimismiä, semmoista vähän niin kuin pettymyksen tunnetta. Ja näin varmasti monet asiantuntijat on joutuneet, ainakin mitä meidän media käyttää. Yhdysvalloissa näitä eläkkeellä olevia kenraaleja ja neutraaleja, jotka eivät ole sen nykyisen hallinnon kanssa suoranaisessa alaisuudessa, niin ne on kaikki nämä asiat kertoneet ja arvioineet ihan prikulleensa suurin piirtein, miten ne menee. He jo alun perin laski ne voimasuhteet, laski ne mahdollisuudet ja laski paljonko Euroopassa yleensä on kykyä ja sitten kun he puhuvat siitä, että Saksassa on tosiaan tämmöinen vihervasemmistohallitus, ei sosiodemokraatit Saksassa ole kovin sotilaallisen voiman lisäämistä tai Ukrainan tukemista. Se on semmoista kaksinaismoraalia, että mukaan tehdään sitä, mutta kun ei haluta Venäjän suhteita, halutaan varmistaa, että ne kaasut, koska siellä, oliko se 80 prosenttia, tuota, ja muista, joka tapauksessa hyvin korkea, Saksassa tapahtuu kaasulla. Niin se on se oma nahka ja oman kansan juttu tärkeämpää. Mutta sitten muodollisesti täytyy puhua kovasti, että ollaan sitä ja tätä. Ja kuitenkaan ei toimiteta vaikka oleellisia aseita, mitä on jo luvattu. Senä Pekka Toverkin totesi, että Saksa ei ole toimittanut. Eli se on vähän tämmöistä hämäämistä. Ja se on sy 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 ikävä asia, ja niin kuin hän sanoi, niin, niin Suomen kannalta olisi tuota tärkeää tukea Ukrainasta jo tuettu aika hurjalla summalla. Suomi on yksi aika merkittävä Ukrainan tukijaltaan otan bruttokansantuotteista, mutta että ei Suomi voi enää tämmöistä omaa kalustoansa lähettää sinne Ukrainaan, koska sen oma turvallisuus, kyllähän se on selvää jos me ruvetaan liikaa ammuksia, kalustoa viemään sinne, niin ei meidän oma puolustuskyky romahtaa. Ja tietysti jos ajatellaan tätä tronee sotaa, niin eipä taida Pekka Toverikaan sitä siihen olla oikein perehtynyt. Ja se on kyllä varmaan jo mennyt ohi sen, mitä Suomessa meillä on totuttu tai mihinkä meillä on varauduttu. Niinhän tämä suomalainen trone tämmöinen auktoriteettisi, joka siellä Ukrainassa organisoina, että trone-systeemejä, niin sanoi, että Suomessa ei olla nyt kyllä kärryillä ollenkaan. Ei olla, olla, se tilanne ei ole hyvä. Mutta toivotaan, että tässä niin kuin herätään. Mutta senhän sanoi, että nämä maat, jotka ei ole lähelläkään Venäjää, niin niiden pitäisi ottaa se riski, että niiden puolustuskyky heikkenee, mutta viedä sinne sitten näitä aseita sinne Ukrainaan. Mutta kyllähän siellä nyt ilmeisesti kulisseissa on koko ajan Yhdysvaltojen nykyinen johto neuvotellut semmoista, vaikka se sanoo, että ei Ukraina ohiteta, niin todennäköisesti siellä on jo ja vihjeitä Ukrainan selän takana neuvotellut Saksa ja Tuota, Yhdysvallat, ilmeisesti Ranskakin on ja varmaan Britanniakin jossain määrin. Tämmöistä se on. on. Yleensä näillä johtajilla ja mailla on kahdet kasvot, jos on tämmöinen ristiriitatilanne. Mutta toivotaan, että tässä nyt jotain selkeyttä eikä käy niin, joka nyt sitten pahimmillaan pelätään, että Ukraina että Venäjä tulee siellä saavuttamaan läpimurtoja että se Ukrainan koko armeijan puolustus romahtaisi. Toivottavasti nyt niin ei kuitenkaan käy. Mutta hyvä tilanne se ei ole, koska Ukrainan omat komentajatkin kertovat tilanteen vaikeudesta ja vaarallisuudesta. Mutta se on tietysti mielenkiintoista, että kun puhutaan näistä miljardeista, jotka siellä Yhdysvalloissa ei ole vielä Ukrainalle myönnetty, niin tilannehan on se, että presidentti, niin aikanaan tämä, nämä kaikki muutkin presidentit, niin he pystyvät näillä ohjeilla, asetuksilla, omilla valtuuksillaan kyllä aika paljon aseitakin hoitamaan Ukrainan avuksi. Nimenomaan jos nuo 2000, jotka on vaan varastoutu, ja sitten siellä on niitä tankkejakin, oliko se pari tuhatta, niin jos sieltä Abrams niitä panssarivaunuja ja näitä ohjuksia, niin tilannehan muuttuisi aika totaalisesti. Mutta olisiko se, että paine tulisi niin suureksi, että Bidenkin hallinto sitten, kun se on varma siitä, että Ukraina ei pärjää, ei se saa takaisin sitä Itä-Ukrainaa eikä Krimiä, niin sitten Kiovan ja tämän Länsi-Ukrainan suojaksi sitten kun lopulta lähettäisi näitä erilaisia aseita. Aika näyttää. Mutta joka tapauksessa on tämä todella mielenkiintoinen. Ja ajatelkaa, jos meidän media, tuota, sieltä netistäkin saatte kuulla, siis ihan vaikka Fox News haastattelee näitä kenraaleita, jotka ihan selkeästi meille kertoo ihan pätevästi ja ihan ennustaneet ihan oikein, mitä Venäjän ja Ukrainan suhteen tapahtuu, mitä Pohjois-Koreassa tapahtuu, mitä Kiinassa tapahtuu. Ja he ovat mukana näissä sotapeleissä, joten heillä on käsitys siitä näistä voimasuhteista ja miten tässä käy. Ja Kiinan suhteen sotapeleissä jo useamman vuoden ajan on todettu, että Kiina voittaa tavanomaisen aseenkäytävän sodan Yhdysvaltoja vastaan. Jotenka kyllähän tämä... On sanotaanko haastava tilanne. Nyt on tärkeää odottaa, että Yhdysvalloissa on ne presidentin vaalit, jossa hallintovaihtus on ainut keino saada jotain muutosta tähän koko läntiseen tilanteeseen. Ja sillä pitää olla sellainen presidentti, joka osaa tuota, neuvotella ja pistää Saksan liitton kanssa Ahtaalle sekä Ranskan, Britannian ja ylipäänsä tarvittaisi joku suunnitelma, mihin tässä ollaan menossa. Tuntuu siltä, että oikeasta kokonaisvaltaista suunnitelmaa ei ole. Eli paetkoon ken voi suurin piirtein, tai, tai kaikki tai ei mitään. Mutta eihän semmo sillä tavalla voi oikeasti. Mitä ihmeen sodankäyntiä se on? Että vaan yksi, täytyy voittaa, muuta mahdollisuutta ei ole. Kun... On, täytyy olla A, B, C ja D. Kyllä se ihmetyttää, että Pekka Toverikin täysin tämä varmasti sotakouluja käyneellä, niin ymmärtää. Ja se on se ongelma, mitä Ukrainan nämä Selenskin lähipiirissä olevat ä, toimijat ja nämä korkeimmat, tämä syrjäytetty puolustusvoimien komentajakin puhui, että ongelma on siinä, että Selenskillä hän ei ole sotilas, niin ei hänellä ole mitään kokonaisvaltaista suunnitelmaa ja vaihtoehtoineen. Ja jos joku esittää vaihtoehdon sille, että tulee täydellinen voitto, niin Selenski kuulemma tyrmää sen. No sillä, sillä me nähdään, miten tässä käy. Se ei ainakaan hyvin, jos ei ole erilaisia vaihtoehtoja. Ja nyt näyttää siltä, että Ukraina esimerkiksi ei ole linnoittanut... Ollenkaan sillä lailla kuin venäläiset, ja nyt ne on hätää kärsimässä, ja heillä olisi ollut aikaa. Heidän olisi kannattanut ensin linnottaa ne tärkeimmät kohdat, ja vasta sitten lähteä sinne hyökkäykseen. Ja tutkia ensin, että mikä on mahdollista. Ja tai alun perin lähteä ajat sitten. Jos olisi saanut kunnon aseita Yhdysvalloilta ja muualta, niin tilanne olisi ollut hyvin toinen. On se kauheita ajatelkaa jos... Ukraina pystyy tykki ampumaan yhden ammuksen ja venäläiset ampumaan samaan. Heillä varastossa on kymmenen tai jopa sata ammusta samaan siis suhteessa. Että on ihan selkeä ylivoima. Niin kyllähän se on kauheita olla sitten siellä rintamalla. Tämmöistä tämä maailma on. Mutta seurataan ja on mielenkiintoista kuunnella, mitä Pekka Toverillakin on sitten myöhemminkin sanottavaa, niin kuin näillä suomalaisilla asiantuntijoilla. Mutta se minun kokemus on, että kun se vaikuttaa siltä, niin kyllä se kannattaisi katsoa niitä amerikkalaisia kenraaleilla, joilla on tiedustelutiedot ja kaikki. Pekka Toverikin on eläkkeellä oleva. Lain mukaankaan hänellä ei voi olla mitään relevanttia tämän hetken tietoa. Muistatteko, kun tämä tiedustelupäällikkö kenraali edellinen, niin kun hän otti niitä tiedustelutietoja mukaansa tai näitä tärkeitä asiapapereita, niin hän sai tuomion. Siis ei eläkkeelle siirtyvä, vaikka on kenraali, niin ei hänellä oikeastaan ole mitään, ainakaan laillisesti, pääsyä mihinkään salassa pidettäviin tai erikoisiin tietolähteisiin. Jos on, niin silloin rikotaan lakia. Ja tämän takia Esimerkiksi Yhdysvalloissa on tietysti ihan toinen asia, koska siellä tosiaan nämä riippumattomat tiedustelut, heillä on omat elimensä, jotka tekee tiedustelua. Ja he, heillä on lupa saada ja tutkia näitä asioita, koska he tukevat Yhdysvaltain armeijan toimintaa. Se on tämmöinen monimutkainen ja moniulotteinen systeemi. Mutta se on tärkeää sen takia, että sitten sen varassa on se, että Amerikassa säilyy armeijan ja toiminnassa terve kriittisyys ja vaihtoehtojen tunnistaminen. Kiitos teille, tilatkaa kanava, kommentoikaa ja peukutellaankin kanssa. Kiitos paljon. Hei hei!